keho, mieli, henkisyys. Erityisesti keho-mieliyhteys on niin kuin, sen on ymmärtänyt vasta tässä aikuisella, että miten se on niin tärkeää, että miten mielen asiat vaikuttaa kehoon ja miten kehon asiat vaikuttaa mieleen. Ja, että se mieli, mä luulen, että varsinkin aikuisiellä niin se mieli on ollut niin kuin mun kaikista pahin sellainen niin kuin, ihana rakas kumppani, kaikista rankin. Sitä hetkinen, että kuka minä olen ja mikä on se tietoisuus, joka niin kuin tuntee ja havaitsee. Ja mikä on tämä mieli, koska se masentuneen mieli on aika kummallinen, kun se on semmoinen musta möykkö ja se ei ikinä näe mitään valoa missään. Niin sitten kun hoksasin, että hetkinen, että tämä onkin tämä mun mieli, joka on masentunut, enkä se ole minä. Niin sitten herästää kysymys, että hetkinen, että jos minulla on mieli, jos minulla on keho, niin mikä minä sitten olen? Tässä ajatuksesta, joo, hei siinä mitään, että mulla on nämä kaksi tyyppiä, joiden kanssa mä keskustelen. Että jossain vaiheessa hoksasin, että mulla on täällä se, joka sanoo, että joo, tee tolle, ja sitten tällaiset elä vaan, että tossa ei ole mitään järkeä. Sitten niin tää toinen yllyttää kaikkea niin typerää, sitä toinen on silleen, että elä nyt vaan. Niin ja sitten jossain vaiheessa mä hoksasin, että mä pystyin niin astumaan niiden kahden äänen ikään kuin taakse, taustalle. Sitten keskustellaan tässä aikansa ja sitten mä oon silleen, että no en mä nyt kyllä kumpaakaan kuuntele, että mä teen sen mukaan, mikä on tää mun sydämen ääni. Kolminaisuudeksi, eli sielu, henki, joka on haluttu kauheasti erottaa tässä meidän nykyyhteiskunnassa. Ja on aika pitkään ollut semmoinen vallalla, että ajatellaan järjellä ja sitten kehosta tehdään sellainen niin kuin tekemisen työväline. Ja sitten unohdetaan se niin kuin meidän henkinen aspekti kokonaan. Mutta se mieli on, sit kun se varsinkin kun se menee sinne niin kuin masennuksen harmaaseen maailmaan, jopa mustaan, niin se jää siihen tiettyyn semmoiseen luuppiin, josta se ei pääse pois. Se on vaan semmoinen niin kuin aina sama alkaa uudestaan alusta ja alusta. Ja sitten aina jotkut tietyt tilanteet sen laukaisee, että jotain tapahtuu, joku sanoo jotain, niin sä oot taas siellä semmoisessa loopissa, että mä en osaa mitään, mä oon ihan hirveä paska ja mä oon vielä rumaakin ja lihava ja musta ei oo mihinkään ja bla bla. Sitten se vaan niinku. Ja sitten vaikka sä tiedostat sen, että se ajatuskela on niin kuin irrationaalinen ja että se ei ole niin kuin totta. Et siitä huolimatta, että vaikka sä tiedostat sen ja pystyt niin kuin ottamaan ne sun ajatukset tähän silleen, että no siellä se nyt pelloo sitä masentunutta paskaa, niin sieltä on silti tosi vaikea päästä niin kuin pois ja saada katkaistua sitä kelaa. Sillä mielellä on todella voimakas vaikutus siihen, että miten me esimerkiksi koetaan meidän omaa hyvinvointia.